Tervepä terve. Tämä on kirjolla Uncensored. Niin kuka minä olen? Mä olen Santeri. Keskellä siinä kuvassa. Niin. Tää on kuitenkin eka episodi. Ei täysin panostettu. Mutta nämä liittyy niinku meidän näkökulmaan niinku autismin kirjon ongelmat tai ongelmat. No, ominaisuus, vittu, jotain sinne päin. Monilla, joilla on se, niin on jotkut, jotka on syrjäytyneitä, lääkitsee itseään päihteillä, jotta ne saa oman olonsa paremmaksi, kun ne kokee itsensä ihmisenä vaikka epäonnistuneena tai jotain sellaista. Ja sitten hetkellisesti auttaa, mutta sitten kokonaisuudessa ei välttämättä niin hyvin. Ja mä olen addikti, Santeri, ja vittu mä jäädyn. Ja tämä idea on lähtöisin Edviniltä, joka on siinä oikealla puolella, siinä kansikuvassa. Se näkyy tässä episodissa tässä kohta. Ja mä tuin hänen ideaan. Ja totta kai me mielenkiinnolla kuunnellaan muiden mielipiteitä, näkemyksiä ja mahdollisesti näihin voi tulla jopa mukaan. Siis mahdollisesti. Mutta tosiaan, nyt on Edvinin vuoro puheille. Joo, se on Edvin tässä. Miten mun elämä menee? No tulee liikaa perseiltyä. Just, että mä oon aika villityyppi. Ja tulee tehtyä kaikkea tyhmää, joka kaduttaa aina myöhemmin. Miksi mä käytän päihteitä? Niin, siis mä käytän päihteitä, koska mä haluan, mulla on joku pakottava tarve saada pää täyteen just niin kuin alkoholilla. Mitä mä ajattelen autismin kirjosta? No, se ei ole mukavaa olla autistinen. Jos mä saisin päättää, niin mä olisin vielä normaali kuin autistinen. Niin, mutta tämän asian kanssa pitää vaan elää. Päihdeongelman ja Aspergerin yhteys on se, että jos on kokenut paljon vastoinkäymisiä, niin lopulta turhautuu ja alkaa käyttää päihteitä. Sitten on ne aistiongelmat, joiden kanssa on vittumasta elää. Ja siis kyllä päihteet auttaa, ja kyllä niistä tulee niin kuin hyvä olo vähäksi aikaa. Mutta sitten myöhemmin on paskempi olo vaan, että näin se asia vaan menee. Niin tosiaan, Edvini tässä puhui just äsken näistä jutuista, mitä hänellä menee tässä elämässä. Ja tietenkin varmaan me tehdään lisää näitä episodeja, joissa käsitellään näitä asioita lisää. Tämä on eka episodi vasta. Ja niin kuin mä sanoin, että se on tuttu juttu, että syrjäytyneet autismin kirjoon ihmiset ja päihdeongelmaiset siis häpeää itseään, plus löytyy riskitekijöitä päihdeongelmaan, mutta itseään häpeäminen epäonnistuneena ihmisenä ei ole ehkä ratkaisu, vaan ennemmin se, että heitäkin ymmärrettäisiin paremmin. Että ne huomaa, että hei, että mä en ole ainoa. Tai silleen, että okei. Että jos niinku olisi ymmärrystä niitä kohtaa. Ja by the way, mulla on diagnosoitu
autistipsykopatiaa.